Niin, terve kaikille. Tuli tosiaan Motonetistä tilattu noita osia tohon Mazdaan ja nyt niitä olisi sitten saapunut tänne, niin katsotaas mitä kaikkea täällä on. Eli tällaista olisi kaikkea. Bensan täyttöputki. Näyttää olevan ihan oikea mallia. Laitetaan siihen niin. Sellainen. Sitten meillä on täällä takakaaria kaksi kappaletta Glockerholmilta. Laitetaan nämäkin tänne lattialle näin. Jätetään ne tohon, että tehdään vähän tilaa. Nimittäin täällä on vielä tää bensatankki, jota ei millään meinannut löytyä mistään. Mutta Motonetistä se sitten loppujen lopuksi löytyi, että tosi hyvä asia, nimittäin se vanha bensatankki oli aivan mätä. No joo, bensatankki on nyt siinä ja mulla on tässä mattopuukko, niin avataan se täältä näin ja katsotaan ja toivotaan, että on vihdoin löytynyt se oikea tankki. Auki vähän joka paikasta, että saadaan tankki ulos. Niin. Sieltä näkyy tankki. Kunhan se tuolta vielä peräpäästä jostain kiinni. No joo, eli piti tosiaan muutamaksi palaseksi ottaa tää tankin paavilaatikko, että tämä täältä mahdollisesti tulee uloskin. Mutta katsotaas nyt. Näyttää oikealta. Kyllä, juurikin oikea. Löytyy tämä höyryjenkin poisto putki täältä. No, nyt olisi uusi tankki. Aivan loistavaa. Täyttö putki siihen. Tuohon tosin tuloa väliin sitten tuohon väliin vielä ylimääräinen putki. Ihan kumiputkea, mutta sellaista kyllä löytyy. Sitten olisi nyt uusi kaari sitten. Tämmönen. Ja toinen olisi sitten vielä siinä. Tosin vielä se bensatankin koho, joka sitten tulisi tähän, että sekin oli aivan ruostunut ja hapan, että sellaisinkin nyt toivottavasti löysin hyvän käytetyn, kun niitä ei uusia mistään saanut, että pitäisi olla tullut postiin huomenissa. Laitan sen tähän samalle videolle vielä sen, että onko se sitten täysin samanlainen. Toivottavasti on, sillä jos ei ole, niin sitten on kyllä siinä ongelmia, että mistä sellaisen kohon tosiaan löydän.
No niin, siinä olisi uusi bensatankin koho. Saapui juuri hyvin seuraavaksi päiväksi, niin kuin ajattelinkin. Ja tää tuli siis käytettynä, näitä ei löytynyt mistään uusia. Mä katsoin Motonetista ja Autodokilta ja kävin tosi paljon kaikkia varaosesivustoja läpi. Mutta käytettynä tosiaan löytyi sitten, että toivottavasti tää nyt on sitten sopiva tohon mun malliin, koska niin nyt kun mä katsoin tota mun omaa kohoa, mikä siinä on tarkemmin, niin siinä on tosiaan lisävarusteena tuossa mun autossa bensavalo, kun näissä Mazdoissa ei normaalisti ole bensavalo, niin se on vaan bensamittari. Joten mulla on bensavalo siinä, ja koska siinä on bensavalo, niin siinä kohossa on myös yksi ylimääräinen anturi. Ja ilmeisesti tässä anturissa tai kohossa, jonka mä nyt tilasin, niin tässä ei ollenkaan oo sitä kohoa. Siis tässä ei oo ollenkaan sitä ylimääräistä anturia tässä kohossa. Mutta toivotan, että tää nyt menee ainakin jonkun aikaa, ja kun sellaisia lisävarusteilla olevia niitä kohoja, jossa on se anturi, niin niitä on tosi vaikea löytää mistään. Kun näitä perusmallejakaan ei löydy mistään. Täällä on päältä vähän ruosteinen, mutta hyvältä se näyttää, hyvältä näyttää. Näköjään leikannut nämä letkut suoraan poikki, mutta se ei ole mikään ongelma, ne saadaan. Liitin näyttää olevan ihan hyvässä kunnossa, mutta nämä täältä kaikki, nämä on kunnossa ja nämä on täysin puhtaita. Aivan uudenveroisessa kunnossa. Ja siis siinä mun kohossa oli tosiaan se ylimääräinen anturi tuli täältä näin tänne. Se on siis pikkusen erilainen, että sillä nyt ei voi mitään. Pitää katsoa, miten tää käy tähän mun malliin. Että palako sitten bensavalo koko ajan vai palako se ollenkaan enää. Täällä oli näköjään vähän ruuveakin tähän. Ja uuden tiivisteen tähän saisi varmaan vielä käydä hakemassa, ellen kun laittaa kiinni, on kyllä aika huonon näköinen.